Huutokauppahalli Hassinen avattiin lokakuussa 2014. Avajaisissa meklarina toimi huutokauppakeisarista tuttu Aki Palsanmäki joukkoineen. Huutokauppoja järjestämme läpi vuoden keskimäärin 2-3 kertaa kuussa. Myytäviin kohteisiin voit tutustua etukäteen Hassisen kotisivun kautta www.hassinen.info. Lisäksi Hassisen Facebook-sivut kertovat tulevista huutokaupoista. Hassisen huutokauppahalli on osa Jomater Oyn liiketoimia. Turussa palvelee Kirppiskeskus ja huonekalutori Hassinen Hakakatu 13. Sekä toinen myymälämme Kirppiskeskus Vanha Nestori Lietsalantie 11 Maskussa. Molemmat myymälämme ovat valoisia, siistejä ja täyttä upeaa keräilytavaraa. Lisäksi molemmissa myymälöissä on iso valikoima laadukkaita, vanhoja huonekaluja. Myymälien lisäksi myymme huonekaluja myös tori.fiissä. Reaaliaikaisen tarjontamme huonekaluissa näet kotisivuillamme vanhanestori.fi ja hassinen.info. Tervetuloa Loimaan huutokaupoille, Turun Hassiselle sekä Maskun Vanhaan Nestoriin.